Okei. Tervetuloa taas takaisin. Mitäs täällä? Game Progress 21.6. Ai saakeli. No en mä tiedä. Toki en mä nyt oo ollut koko ajan messiskään. Mulle tää hyppi ihan kivasti eteenpäin. Sua ei ollut pidätetty kertaakaan. No se on aika hyvä. Mä tapan kaikki. Niin se taitaa oikeesti olla. What is this? Valittepa siinä, että mennäänkö Playboy X-ähän vai mennäänkö... Mikä ton nimi oli? Francis. No siis, kyllä Playboy X kiinnostelua tietysti. Sinne siis. Eikö siihen on aika hyvä yhteyskin tästä? Niin... Ja. Elisabetta. Apua. Siellä oli tilanne päällä. Joo, mutta me ollaan nimenomaan Playboy X. Mitäs täällä? Deconstruction for beginners. Deconstruction for what? Hey, some money. Hey, come on. Ladies, give me a few minutes. Business calls. Onpa riemukasta sakkia. Oh. My time. Miten voi olla, että jokainen näistä meidän tutuista muka omistaa tämän kaupungin? What? Kohta mä omistan tämän kaupungin. Se on se juttu. Sitä ne ei vain tiedä. Me ollaan ainoat, jotka me kuunnellaan. Me ei niin kuin lörpötetä omia suunnitelmiamme. Toimitaan täällä kulisseissa. Varjoissa. Why do you need me? I'm always looking for good guys. Building on. But in my work, people change. Money changes people, not me. I'm still a hustler from these streets. And I heard good things about you. Okay. But I'm warning you. I'm not low budget. No niin, kato, tämänkin itse tuntuu rupeaa kasvamaan, nyt kun on saanut muutaman tonnin tililleen. Meistä ei enää taksirahoilla liikutakaan. Hey, my dude! What's up, son? What's going down? You didn't tell me you was getting out? Man, I would've laid on a party, got some freaks out. I called. A couple of times. Man, hey, Dwayne. This is Nico. Hey. Nico Dwayne Ford. Taught me everything I know. Where you staying? You need some money? What's the plan? What you mean, what's the plan? Pick up where we left off. I'm out, I'm back. We keep on rolling. Jaha. Rolling. Sehän olikin määrätietoon. Yeah, we. Unless you too fine. What? Your silk sheet? Fancy dress wearing life too big for me now? Oh, hey. I ain't saying that. You know what's mine is yours. You need help? Just holler. Hey. This love. You know I do anything I can. But right now, we gotta roll. Give me one second. Mr. Businessman over here. Ain't folk quick to forget. Some folks, yeah. That's the truth. Jaha. Mistä tuli parhaita kavereita? Yeah. Uusi kontakti. Se luottaa heti jo enemmän meihin kuin tuohon vanhaan kaverinsa. Pistä nyt jo se sätkä pois. Vähän katkeraa sävy oli tällä kyllä. Pikkuun se. Nyt on nätin näköinen. Kimmi. This is my car now. All right. You heard of Yusef Amir? Big real estate developer? I don't know. I've heard a lot of names since I got here. This guy's a big developer. Are you and him having meetings about how to run the city? Not yet, but I got an idea about how me and him can keep friendly. Some Italian dudes shut down his building site on some union bullshit. They all up in the place, strapped to their fronts with hard hats.
Osaan mäkis. On kunnon musiikkia korville, kyllä tää jatkuva rääkkää. Oh yeah. Kääntäkää joku, please. Thank you. Ne jäi kattomaan vaan sen, että näinkö mä justiin oikein? Tää on hieno näköinen paikka. Joo, yhtäkkiä muuten muuttui maisemat aika lailla. Damn dude. Now he's coming out a bit later. Me and him could be cousins. I think you might want to look at the map, playboy. Dubai is the nap. Shit, it all the same. America, Dubai. Shit. It don't matter. We're brothers. Spiritually, I mean. And that's the important bit. 49 hyppyä jäljellä. Selvä. Hoituu. Okei. Ja taas uusi auto. To retrieve weapons. Okei. Okei. Kyllä hemmotellaan. Yo, there's three lookout cats making sure no one makes move on the site. You best take them out with the rifle before you hit up the rest of them. Aha. I'm gonna get into position. All right. All the shit going down. If you can take out the main cats, then the rest of them shouldn't be a problem. When you in there, I'll give you the lowdown on where these main cats is at. You might be better seeing the lookouts from up here too, money. Okay. Take out the lookouts. I needed to find a cat like you. Cat? Mikä toi on toi? Se on nyt tosi niinku kovas käytös. Tää kun mennä aivan ylös asti. No mä käyttäin. Hyi helvetti, en tuolla se hissiin menisi kyllä. Take out the lookouts. Oliko niitä nyt vähän joka nosturin keulas vai? Okei, elikkä se osoittaa vähän niinku tuonne päin, eli tässä. Sieltä. Oho! Vau. Wow. Wow. No. Onko oikeaa rekyyliä vai? Next. Seuraavan tuossa. Ei olekaan. Missä helvetis? Where are you? Ahaa. Pow! Ahaa. Tuo meidän kaveri ampunut yhtäkään laukausta. Niin se on vaan se lookout. Niin on sekö ne mukaan niinku ns merkkaa tuon. Niin. Go to the construction site and find the first union later. Right. No helvetti. Bye. Anna mulle laskuvarjo, niin mä olisin voinut mennä nopeampaa. Se on ollut siistee. No mikäs täällä on nyt sitten meininki? Take out the joku. Union leader. Union leaders. Onks nää vihollisia? Ei. Tuolla ylempänä. Oho! Ai jaa. Ja niin, että nyt se puhuu kyllä. Milloin mä pääsen tohon? Okei. Okay. Oho! Terve! Oho! Väärä nappi.
No niin. Ei se haittaa. Niin tuo on se pääpiru. No nyt pitäis saada ensua jostakin. Niinpä. Eikä missä. Ei missä. Käännys nyt. Mä menen vittu autolla tuonne päin. Niin no. Oho, ups. Näin se homma hoituu. Niin se on tässä yläpuolella jossa. Mitenkäs perkele sinne mennään? Ahaa. Here's some Nicopelic for you. Ah. Oh, nyt tuloo kyllä luotiin. Oh my god. What's going on? Mitä vittu? Excuse me? Voidaanko me nähdä tuo uudestaan? Mitä helvettiä? Joo. Se oli sellainen. Se päätti sitten tehdä nuo. Niin sulla oli jotakin naatteja. Joo, miksi mä heitellä? Okei. Okei, kuinka kaukaa. Niin vittu. Ai ai ai. Oi oi. Scaffolding, scaffolding. Mm. Onko tossa? Onko se siinä oikeesti? Sehän lopulta tuli sitten alas sieltä, mutta siellähän se on. Ja että se ei osunut kaulaan toi. Up a few stories. Capis? Okei, okay. No kyllä tämän vähän suojelee. Ai mennähän näin korkealle siellä. Tätähän on vähitellä naattia nyt tuonne murhasarmeijaan. Niinpä. Totta se on johonakin niin, että mä näen sen. Joo, mä en tiennyt, että tässä joutuu mennä näin hitun korkealle, mutta... Ups! Ei tietystikään. Eiku, on siellä väki. Joo, mutta onko se... Väärää väkiä. Väärää väkiä. Asia ymmärretty. Of course. Ota kiinni. Oh good fucking god, y'all. Vittu, kun ei ottanut kiinni, saatana. Ei näy punaista missään. Ei. Oho. Tää on niin tehty, että joutuu mennä kontaktiin. Joo, nyt. Alkaa tapahtua. Tällään sen, kun saat oikeaan taloon vai heitettyä. Niin. Oho! Jesus Christ. Absolute mad lad. Miks se heittää nuo? Oh my god. Vittu kun heittää huonosti. On kyllä vähän vaikea. Joka toinen lentää aina miehekkäästi. Okei.
ei taida onnistu. Ota nyt se vitun sniperi vaan. Oh, blessing from the Lord. Saatana. Joo, ei sitä perkele näe mistään. Hohoho. Nyt koe vaan kävisi hassusti. No? Mitä helvettiä? Mitä tapahtuu? Miksi tää juoksee tänne keskelle? Oh my god! Niin tuo on jotakin mitä niinku kuuluu tapahtua, mutta... Elikkä yrittääkö se kertoa, että siitä oli niinku hyvä heittopaikka siihen pääkohteeseen, mutta... Mikä? Perkele! Nyt pian pitää saada näköyhteys siihen. Huhhuh. Haha! Ha. Distractions, distractions. Anna. Nice. Nice. Ja vieläkin se päätähti on johon. No one. Missä? Kristus. Tää on ollut kyllä eeppinen kamppailu. Mutta mihin on helvetissä se on? Niinpä. Siellä. Voi hyvä. Tän on sitten pare olla viimeinen. No niin, nyt saadaan poliisit vielä kaiken lisäksi. Ai saatan. Eihän nää lennä mihinkään. Ei mihinkään. Joo, ei saatana nuolla saa mitään tehdä. Jaha. Ah. Mikä toi yksi on? Backup has a right to protect the last leader. Take him out. Pitääkö mun mennä tätä kautta kumminkin? Näyttäkää mulle kartta. Yo, money! Takanapäin jossa. Joo. I'll do my best! One shot, oh my god! Sehän oli. Mikä se näistä on? Onko mikä? Perkele! Huh! Alhaalla jossain. No niin. Mitä helvetti? Mutta mihin? Ainakin sisätilaus tietysti. Siellä on yksi. Ai tuos. P90.
Perkele, mikä tehtävä. Tämä on ollut raskasta. Oh. Joo, en ollut valmis tähän. Ei saatana. Satana. Nyt, tässä johonakin. Die, American Satan. Ja nyt mene tikkaita pitkin. Mene tikkaita pitkin! Oh my god, 6,5 tonnia. No okei. Okay. Kyllä siitä nyt vähän jo piti saadakin. Playboy X ei näköjään pelleillä näiden sen satan duuniensa kanssa. Ei. Herra jestas. No se oli mun valinta tuo Playboy X tehtävä. Totta kai se oli aivan vitun dramaattinen. Onneksi siitä päästiin nyt. Joo, se on tehty. Jeesus. Oi persen reikä. No niin. Se olisi varmaan sitten taas, että nähdään ensi jaksossa. Joo, no saatiin tehtyä sentä. Joo. Hyvänen aika. Huhhuh, joo, se on moro. Hei hei.